80 metriä, sitten käänny vasemmalle. Kysykää ihan rauhassa. Hiidenportti käydään kattoon etukäteen. Siinä on nyt vettä linkivasti. Niin. Siellä on 4-5 kajakkia jo Hiidenportin rannassa odottamassa. Mitkä oli Teljossa ne isännät? No, ne oli käynyt. Yksi oli päässyt Teljoon. Venäjiä tyttöjä, sanotaanko näin, niin ne kärsii tosi paljon. Ja mitä me voin tehdä siellä vuonna? Miksi ei tehdä töitä? Ei lähe. Se oli. No älkää nyt. Ei tätä laskena vähän. Ei olla kyllä kartta. Vähän vettä pois äsken edessä. Ja alaspäin. No, tätä ei paljon ohjata. Muutakaan saa pitää apurinen olla. Joo, joo, joo. Ei tarvitse auttaa. Joo. Ai se on noin. Joo, se on, ja se on alhaalla. Ai se on noin helvetin pitkä toi. Ei tota kyllä. Se on aina se paikka ollut semmoinen mörkö, niin minä ajattelin, että nyt se on taas se on se niin kuin ennen. Se vaihtelee, se on joka vuosi erilainen. Meillä on molemmat samalta puolelta. No, hyvä. Jumalauta. Aika hyvin. Joo. No hei, moi. Niin. Tule moikkaamaan. Tule tervehti. Niin. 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 Joo. Joo. Ja se pitää tosiaan niin kuin maltillisesti. Niin. Näin siitäkin huolimatta, että Cadillacia ei Suomessa noihin aikoihin juuri liikenteessä nähty. Lähin paikka, missä niitä saattoi käydä ihailemassa, oli